Hyvää päivää ja tervetuloa tänne Keudan elämäntapa-corneriin. Tänään aiheenamme on tanssi, aihe josta minä en tiedä mitään, mutta onneksi seurannani on henkilö, joka tietää. Silja Friberg, tervetuloa. Kiitos. Heti tähän alkuun kysytään näin, että minkälainen tausta sulla on tanssijana? No mä aloitin silloin, kun mä olin 5-vuotias ja mä aloitin baletilla. Mä harrastin balettia 10 vuotta ja sitten mä harrastin myös jatsia 8 vuotta. Sen jälkeen mä vaihoin studioon ja sitten mä aloitin commercialin, jota mä harrastan edelleen. Ja sitten mä oon harrastanut myös vähän reggaetonia ja nykytanssia. No siinähän onkin jo aika paljon ehtinyt. Oot ehtinyt vaikka ja mitä. Ootko sä käynyt jonkinlaisissa esityksissä tai kilpailuissa? Esityksiä mulla on joka vuosi. Itse asiassa tänään on yksi esitys illalla. Tanssikeskuksilla on yleensä aina kevät- ja joulunäytökset, niin niissä on ollut siis vuodesta 2011 lähtien. Ja sitten kilpailuissa vähän vähemmän, mutta olen kerran ollut yhden ryhmän kanssa kilpailemassa ja sitten kerran myös soolona. Paljon on tullut siis jo esiintymiskokemusta. Jännittääkö esiintyminen vielä? No kyllä se aina vähän, mutta ei ehkä enää niin paljon kuin silloin joskus aikaisemmin. No niin, hienoa. Mikä on tanssimisessa parasta? No mun mielestä parasta on sellainen itseilmaisu, tai että pystyy niinku kappaleiden ja liikkeen kautta ilmaiseen niinku omia tunteita ja sellaista. Kuinka usein, noin niin kuin viikossa, niin kuinka monta kertaa tulee viikossa tanssittua? No aika paljon. Mä käyn treeneissä nykyään vain kerran viikossa, joskus on käynyt enemmänkin. Joskus on ollut 3 kertaa viikossa tai näin. Mutta tanssin siis melkein päivittäin, joskus vähän jäänyt vähemmälle, jos on ollut paljon jotain muuta menoa, mutta aika paljon. Paljon siis. Joo. Onko sulla tanssimisessa jonkinlaisia esikuvia tai suosikkitanssijoita? No voisin sanoa, että esikuvina on aina kaikki mun tanssiopettajat, että jos voisin nimetä niin mun edellinen commercial-opettaja Reetta Wallman ja sit mun nykyinen commercial-opettaja Diana Anttila, niin tanssiopettajat on aina jotenkin tosi semmosia karismaattisia ja ihailtavia yksilöitä, niin ne ainakin. Puhutaan paljon nykyisin siitä, että harrastaminen rupeaa olemaan aika kallista. Tällä maallikon silmin niin voisi kuvitella, että tanssiminen on aika tällainen pieni kynnys aloittaa. Niin onko tanssiminen halpaa vai kallista vai jotain siltä väliltä? No tanssitunnithan aina tietysti maksaa jotain ja se vähän riippuu tanssikouluista ja näin, mutta aina kaikki voi tanssia ilmankin niinku sellaista viikkoharrastusta, että sen voi aloittaa ihan niinku milloin vaan, ilman oikeastaan hirveästi mitään, että musiikkia tarvii, tai no ei aina välttämättä edes sitäkään, että sanoisin, että se on aika halpa harrastus. Niin tanssiminen sopii ainakin hintaluokan puolesta kaikille. Kaikille, joo. Mitäs sitten tällainen, että missä sä haluaisit tulevaisuudessa kehittyä ja onko jotain sellaisia tiettyjä juttuja, mitä sä ehdottomasti haluat oppia? No tässä se pystyy melkein aina kehittymään, että olen tässä viime vuosienkin aikana oppinut paljon uutta ja kaikenlaista, mutta haluaisin opetella vielä enemmän tekemään koreografioita ja koreografioimaan ryhmille. Että sitä en ole ihan hirveästi päässyt vielä tekemään, mutta jo omia niin kuin koreografisia taitoja haluaisin kehittää ja vielä niin kuin lisää kaikenlaista monipuolista osaamista tanssia. Yes. Sitten vielä viimeinen kysymys tähän oppimiseen liittyen, että sitten kun on tällainen henkilö, jolla on 2 vasenta jalkaa niin kuin minä, niin mikä olisi sellainen paras vinkki, millä mä pysyisin rytmissä, jos mä rupean tanssimaan? Joo, no harjoituksella vaan, että aloittaa vaan jostain ja sitten vaan pitkäjänteisellä harjoituksella, niin kyllä se sitten kehittyy siinä, niin aloittaa vaan jostain. No niin. Hei, kiitos paljon, että tulit tänne. Kiitos. Tämän myötä minä lähden harjoittelemaan